Tuolla tien varressa oli kyltti, että tuossa edessä näkyvässä pusikossa on satama, eli siis varmaan joskus kauan sitten ollut Vähänkyrön satama. Mutta se oli niin pusikoitunut, että en mä lähtenyt sitä katsoa. Ja tästä löytyi tämmönen kyltti. Eli joku papin tai kappalaisen talo on ollut tässä. Ja tuossa hetki sitten tulin jonkun vanhan harmaantuneen talon ohi ja otin siitä kuvan. En tiedä oliko se tämä vai joku muu. Se oli kyllä kaksikerroksinen. Siellä olisi kylmä helvetti. Tämmöisen raiskion läpi. Tämmöstä. No, katsotaan. Että tämmönen. Joka puolella vettä ja mutaa. Polku menee kai tuonne. Mutta mä astuin jo pienellä täköön ja siitä jo tuli vesi läpi pohjasta. Sukka märkänä. Nyt jää kyllä kylmä helvetti näkemättä. Jätin tiellä tai tuolta se alkaa, mutta ei sitä oikein näe mitään. Se on kasvillisuuden peitossa. Ja se on täällä keskellä peltoja. Mutta joskus kauan sitten se on yhdistänyt kylän tai asuttua paikkaa. Tultiin tuolta pellon reunaa pusikkoa pitkin. Tuossa kohtaa menossa uskonloukkauksia on ja kasvillisuus peittää sen kohdan, mistä pääsee yli. Mutta ei tätä oikein
tämmöiseen mielenkiintoiseen paikkaan. Tuossa kyltissä, nyt mä en osaa käyttää, tuolla lukee, että tuolla kumpareilla tuon tien toisella puolella on muinaishautoja, jotka on tutkittu. Mutta sinne mä en nyt kyllä lähde. Ei näytä, että sinne pääsis kovin helposti. Joo, semmonen paikka.